Toukokuun 17. Nuovurit aikoo istuttaa perunaa. Ja röllikin on mukana. Siellä on Sirpa syytäjänä ja istuttajana ja Markku isäntä siinä traktorin kuljettajana. Massikka 35X. Luomuviljelijät entiset harrastavat. Dodi, katsotaan miten emännällä sujuu. Oliko se tekoäly ei tee tätä? Oliko tästä varhaista? Varhaisperunat lähtee ekana. Tekoäly ei pysty tähän. Hieno huomio emännä. Raahallinen tahti. Paljonko ne tulee väliaina perunalle? No niin. Siinä pitää olla terävänä. Terävänä, että kerkiää tuohon asettaa kuppiin. Ja isäntä ajaa raahalliseen tahtiin. No niin. Tuokko sinä heppiä sitten, jos ei kerkiä laittaa? Nyt jäi yksi laittamatta. Voi hyvän tähän sen. Keskity siihen, äläkä puhu. No niin. Ja siellä on Topakka lettumestari. Edellisiltä vuosilta. Myös kunnostautunut savusaunan lämmittäjänä. Markku. Ja kone on hieno. Mikä oli koneen vuosiluku? 63 vuodelta Massee. Verkos on 35X. Voi hyvän tähän ja hyvä istutuspilin. Lämpötila 20. Kelloaika kohta 7 illalla. Itse taiteilija. Itse taiteilija tauluntekijä siellä syytää perunaa muahan. Syksyllä sitten herkutellaan. Eikö näitähän herkutellaan jo juhannuksena? Joutuuko ne juhannukseksi? Joo. Tuossa pitää olla aika näppärä, että kerkis. No ne. Ja kasvimassa on jo tulossa aikaisemmat perun. Ja siellä näkyy Poikamäki taas. Kyllä. Ilma on mitä hieno. Siellä on mansikka maatulos. Ja kas tuonne on istutettu kaiken maailman yrtit. Kyllä. Sieltä tulee vaan mettäkoira rölli, joka pitää varoa ahmaa. Kiertelee tässä ympärillä. Napannut kissan just. No näin.